Ukko vetää kuule. Kyllä on huolimaton touhu aika. Minkälaista on kilpailu liikuntakeskusten kesken täällä pääkaupunkiseudulla? Onhan se kovaa, että paljon on keskuksia, mutta mä uskon, että kaikilla keskuksilla on myös omat juttunsa. Sanoo palvelupäällikkö Rita Lukkala Ladyline liikuntaketjusta. Kaikkia kuntoilussa on palattu perusteisiin. Turhat hilavitkuttelimet ovat saaneet väistyä lihaskuntoa kasvattavien perusliikkeiden ja kehonhuoltotuntien tieltä. Treeniltä halutaan myös tehoa. On puhuttu näistä lyhkäisistä liikuntamalleista, eli puoli tuntia 20 minuuttia tämmöistä lyhyttä treeniä. Kyllä mä uskon, että edelleenkin on ja tulee olemaan se juttu, että ihmisillä on tosi kiire, eli pitää saada nopeasti tehokas treeni tehtyä ja myöskin monipuolinen. Kertoi palvelupäällikkö Rita Lukkala. Elina Hiltunen oli tässä toimittajana.